Korsa Jari-Pekka HUS-kiinteistöstä käyttöpäällikkönä ja vastaan sähkönjakelusta koko HUSin alueella. Kiinteistöjä meillä on sitten niin kuin tuolta Porvoosta, Raaseporin ja Helsingistä Hyvinkäälle saakka. Meillä on tärkeintä se, että sairaalassa pystytään tekemään leikkauksia ja hoitamaan potilaita turvallisesti ja meidän sähköjakelu ei aiheuta ongelmia sitten niissä. Esimerkiksi kesällä ukkoset ja tommoset niin aiheuttaa niitä ongelmia, mutta meillä on kuitenkin hyvin varauduttu näihin sähköjakeluongelmatilanteisiin. Joo, kyllä HUS-kiinteistöt ja APP kanssa ollaan tehty hyvin pitkää yhteistyötä ja meillä on myös vanhoja kojeistoja ja suojareleitä täällä ja me arvostetaan sitä, että on luotettava toimija ja ne tuotteet, joita toimitetaan, niin on laadukkaita. Hankittiin APP Ability-palvelut ja yksi tärkein syy on siitä, että saadaan reaaliaikaista tietoa kunnonvalvonnasta ja lämpötiloista. Kunnonvalvonta on siinä mielessä tärkeää, että voidaan se huolto ajoittaa kunnon mukaan eikä määräaikaishuolloilla tehdä sitä. Myös pienjännitepuolella niin katkaisijoihin ollaan tehty ohjelmapäivitys, jolla me ollaan saatu ne olemassa olevat katkaisijat meidän APPn pilvipalveluihin ja sitä kautta nähdään sitten myös pienjännitekatkaisijoista niin kunnon valvontatietoa ja tiedetään missä kunnossa ne katkaisijat on sitten. Kaapeleiden liitoskohtaan niin lisätty lämpötila-anturit ja ne on sitten liitetty myös tähän Swicom-järjestelmään ja sieltä sitten tulee reaaliaikaista tietoa, lämpötilatietoa. Voidaan sitä sitten käyttää hyväksi esimerkiksi silleen, että ei välttämättä lämpökuvauksia tarvitse enää tehdä. Tässä projektissa toteutettiin katkaisija- ja rele-uusinta, eli korvattiin vanhat Spacom-sarjan releet uudella Relion perheellä Ref 615. Ja sama tehtiin myös katkaisijalle, eli korvattiin vanha HPA SF6 risteinen katkaisija meidän uuden sukupolven VD4 tyhjiökatkaisijaksi. Ja tähän myös asennettiin REA 101 valokaarisuojat. Sen lisäksi lisättiin tänne katkaisijan kunnonvalvontaa ja lämpötila-antureita, eli Swicom, sillä pystytään katsomaan katkaisijaa 247 ja tämä Swicom on kaiken lisäksi liitetty pilveen, jolloin sitä voi katsoa mistä vaan, missä tahansa. Kyllä mä uskon, että tätä laajennetaan tätä järjestelmää sitten muihinkin kojeistoihin ja just sen takia, että saadaan sitä reaaliaikaista tietoa katkaisijoiden kunnosta ja sitten pystytään ne huollot tekemään sen kunnon mukaan. Kyllä kun on pitkä yhteistyö takana ja tuntee ihmiset, niin on helppo keskustella niistä ongelmatilanteista ja päästä sitten semmoiseen hyvään lopputulokseen. Sähköjakelussa niin APP kanssa on tehty hyvää yhteistyötä ja kyllä mä suosittelen sitä muillekin.